Hei kaikille. Kiitoksia kutsusta seminaariin. Tänään mä ajattelin teille puhua vähän syksyn juhlista. Nyt on elokuuta, elokuun loppua, niin on paikallaan puhua Rosh Hashanasta, eli juutalaisesta uudesta vuodesta sekä Jom Kippurista, suuresta meidän sovituspäivästä, joka on heti Rosh Hashanan jälkeen. Ja sitten vielä sen jälkeen meillä on vielä Sukot, eli lehtimäen juhla, joka on ehkä hieman tutumpi vielä kristillisissä piireissä. Ennen kuin puhutaan Rosh Hashanasta, Jom Kippurista ja Sukotista, meillä on ennen sitä, itse asiassa ennen kuin Rosh Hashanaa saapuu, joka on ensimmäinen päivä Tishrein kuuta, silloin on uusi vuosi juutalaisuudessa. Ja ennen sitä kuukausi me juutalaiset sanomme synagogissamme tai kotonamme, riippuen siitä, onko meillä 10 miestä rukouksiin vai ei, niin sanomme sellaisia rukouksia kuin slichot. Ja slichot ovat rukouksia, jotka, mitä ne tarkoittavat, siis jos sanotaan slichaa, niin slichaa monet ehkä tietää, että se on anteeksi pyyntö. Eli me valmistaudutaan ennen Rosh Hashanaata, Jom Kippuria, jo tällaiseen mentaalisesti tällaiseen tilaan, jossa me pyydetään anteeksi ja koetaan tehdä parannus. Parannus edellisestä vuodesta ja kenties edellisistä vuosista myöskin. Ja tämä on erittäin syvällinen ja tärkeä aika juutalaisuudessa. Me puhallamme jo slichot aamuina, kun me rukoilemme ja lisäämme niitä slichot rukouksia sinne tavan rukouksen keskelle, niin me puhallamme shofariin, eli tähän sarveen. Tällä tavalla herätämme myöskin, se on niin vähän kuin herätyskello. Shofar, joka sitten kulminoituu Rosh Hashanana siihen, että me puhallamme 100 kertaa molempina Rosh Hashanan päivinä. Niin se on herätyskello meille. Se on jonkinlainen herätys sisällä sielussa. Ja tähän liittyy se katumuksen ajatus. Se, että me herätään siitä tavallaan tilasta, mikä kenties ei ole ollut niin hyvä meille, meidän terveydelle, meidän tilalle, tilaamme, meidän henkiselle tilalle. Ja näin me koetetaan parantaa sitä ja tehdä parannus, katumusparannus. Käytämme ehkä enemmän juutalaisuudessa termiä katumus. Se on hebrean kielellä nimeltään teshuvah, eli paluu, tai paluu johonkin, tai vastaus, että me saadaan jonkinlainen vastaus meidän tavallaan meidän kysymyksillemme, meidän etsinnälle. Ja se vastaus tulee aina sieltä syvimmästä. Ja mikä se vastaus on? Se vastaus on se, että me koetaan tehdä Jumalan tahto. Me koitetaan tehdä se, mitä viidessä Mooseksen kirjassa lukee, jonka me olemme saaneet Siinain vuorella Mooseksen käden kautta itsellemme tehtäväksi kansana. Ja Rosh Hashanaa ei ole pelkästään itse asiassa ei ole pelkästään juutalaisten aika. Toki se on määritelty viidessä Mooseksen kirjassa tapahtuvaksi silloin Tishrein ensimmäinen päivä, mutta se on oikeastaan silloin juutalaiset periaatteessa kruunaavat kuninkaan, Jumalan kuninkaaksi. Se meidän rukouksissa me myöskin painotetaan ja muutetaan hieman meidän rukouksiamme näinä aikoina sekä slihoteissa että Rosh Hashanana sellaiseksi, että meillä on melech, eli el-sanan sijaan, joka on Jumala yleensä, niin me muutetaan se melech-sanaksi kuninkaaksi. Ja näin olemme kruunaamme hänet kuninkaaksi, koska se on ihmisen luomisen päivä, ihmiskunnan luomisen päivä. Ja näin ollen me kruunaamme hänet kuninkaana, joka hallitsee koko maailmaa sen lisäksi, että hän on meidän Jumalamme. Eli meillä on kaksi aspektia jatkuvasti tässä ajassa. Meillä on tämä kuninkuusaspekti, ja näin ollen kuningas on tietenkin aina alamaisiinsa.
hieman etäinen, koska minkä takia hän on etäinen, koska hän on niin suuri, hän on niin mahtava, hän on korkealla. Vaikkakin hän samalla on, hänessä on toinenkin puoli, ja se on meidän isämme. Ja se meidän isämme on hyvin tärkeä puoli myöskin. On kaksi puolta. Kuningas, joka on vähän etäinen, ja isä, joka pitää meistä huolta, ja Jumalamme. Ja yksi rukous, mikä selittää hyvin tätä ajatusta kuninkaasta ja isästä, on meidän hyvin kuuluisa rukous, jonka jopa Barbara Streisand laulaa. Eli Avinu Malkeinu. Monet kehties tietävät tämän version Avinu Malkeinusta. Sehän on meidän klassinen teksti, joka lausutaan aika harvoin vuoden aikana. Se lausutaan näinä aikoina nimenomaan. Ja sitten tiettyinä aikoina, kun paastotaan, niin niin poispäin. Mutta siinä tulee nimenomaan se Avinu, meidän isämme ja meidän kuninkaamme. Se, joka on meitä paljon korkeammalla, että me ei voida koskaan täysin lähestyä tai täysin ymmärtää. Mutta meidän pitää kunnioittaa häntä. Taivaan pelko on siinä hyvin, hyvin keskeisessä asemassa, josta sitten kumpuaa rakkaus myöskin hänen käskyjensä tekemiseen. Ja sitten Avinu, eli isä, joka on lähellä. Ja se on yksi aspekti näissä juhlissa, Rosh Hashanassa. Ja Rosh Hashanana meillä on, niin kuin mainitsin jo, meidän päärukouksemme on itse asiassa Musaf-rukouksessa, joka on silloin molempina Rosh Hashanan päivinä. Me puhaltaan shofarin 100 kertaa eri aikoina, ja me sanomme Zichronot, Malchujot ja Shofot. Kolme osaa, kolme aspektia. Zichronot, muisto, ihmiskunnan muistaminen, mitä tapahtunut aikaisemmin maailmassa, mitä hän on tehnyt, että hän muistaa kaiken, Jumala muistaa kaiken ja tietää kaiken. Malchujot, hänen kuninkuusaspektia, miten se tavallaan tulee esille meidän elämässämme ja meidän ihmiskunnan tavallaan historiassa. Ja sitten vielä Shofrot, joka tulee sanasta shofar, joka on siis shofarin puhaltaminen. Ja tämä taas on se herätys kello niin sanotusti, ja se tietynlainen sisäinen muutos, mikä tämä shofar saamissa aikaiseksi. Minkä takia me käytämme shofaria? Se on hyvä kysymys. Yksi kuuluisimmista selityksistä tähän on se, että kun jotkut teistä muistavat Akedat Itzhak-tapauksen, eli Iisakin sidonnan, eikö niin? Niin Iisakin sidonnassahan Iisak oli hyvin lähellä, että hän olisi menettänyt henkensä, koska Abraham oli uhraamassa hänet Jumalalle. Toki Jumala ei halua ihmisuhrauksia, se on yksi muutos, mikä Abraham toi maailmaan muun muassa, että ihmisuhraukset eivät ole siis niitä, mitä ihmisen pitäisi tehdä. Ja näin ollen Jumalalla ei koskaan tietenkään ollut tarkoituksena antaa Abrahamin tappaa poikaansa, vaan se oli testi Abrahamille. Ja Abraham selvisi tästä testistä ja olisi tehnyt kaiken Jumalan tahdon mukaisesti, jos Jumala olisi näin halunnut. Mutta tietenkin tämä pysäytettiin. Ja millä tavalla sitten asiat jatkuivat siitä hetkestä, kun hän ei enää laittanut veistä lapsensa, niin silloin me näemme teksteissä, että siellä oli joku kaulis, joku eläin siellä pensassa juuttuneena. Ja tämä nähdään tämmöisenä armon merkkinä. Armon ja pehmeyden merkkinä, että hän tarjoutui heti toisenlainen uhri uhrattavaksi. Ja tästä kauriin sarvesta sitten muistutuksena on meille myöskin tämä shofar. Se yhdistää siis Abrahamin rakkauden Jumalaan kohtaan ja tämmöistä niin kuin päämäärä, että hän oli päämäärä ja hän halusi tehdä missio elämässään. Ja samalla se armo, mikä tässä shofarissa on,
Ja me aina rukouksissa, kun me aloitetaan rukoilemaan, niin me myöskin mainitaan Abraham, Iisak ja Jaakob, koska me herätetään sitä tavallaan armoa Jumalassa ja sitä muistia Jumalassa, että hetkinen, vaikka me emme olisi sen arvoisia, niin meidän esi-isämme olivat sen arvoisia. Ja sitten kun me olemme Rosh Hashanana muistelemaan näitä asioita ja pitäneet, just miettineet näitä tärkeitä asioita, mistä olen maininnut, niin sitten meillä on 10 katumuspäivää, johon Aseret Yemei Tshuva hebrean kielellä. Ja Rosh Hashanah on yksi näistä 10 päivästä. Se lasketaan siihen jo. Rosh Hashanah on kaksi päivää. Se on ainoa pyhä muuten, joka on 2 päivää sekä Israelissa että diasporassa, esimerkiksi Suomessa. Kaikki muut pyhät menevät niin, että meillä on ylimääräinen päivä sekä alussa että lopussa. Vähän riippuu pyhästä tietenkin, jos on yhden päivän pyhä, niin silloin on 2 päivää, niin kuin Shavuot, viikkojuhla, silloin on 2 päivää, mutta jos on Sukot tai Pesach, niin silloin tavallaan lisätään 1 päivä sekä alkuun että loppuun. Niin Rosh Hashanah on sekä, se on myöskin mielenkiintoista, se on Israelissa 2 päivää ja Suomessa 2 päivää. Niin se lasketaan, ne 2 päivää lasketaan siihen 10 katumuspäivään. Ja sitten se 10. katumuspäivä on itse asiassa kaikista suurin katumuspäivä, eli sovituspäivä, joka on toiselta nimeltään Yom Kippur. Kippur tulee sanasta kapara, saada armo anteeksi, saada jonkinlainen suopea vastaanotto. Ja jos me täytyy verrata Rosh Hashanata ja Yom Kippuria toisiinsa, ne on hyvin erilaisia. No itse asiassa jollakin tavalla jopa vastakohtia toisiinsa, vaikka ne edustaa samaa katumusaspektia. Mitä mä tarkoitan vastakohdilla? Mä tarkoitan sitä sillä, että me puhutaan Rosh Hashanasta, niin Rosh Hashanaa tunnetaan juutalaisessa perinteessä nimellä Yom Hadin, eli tuomion päivä. Koska silloin kirjat avataan. Me olemme kuninkaan edessä. Ja meidän teot lasketaan. Hyvät teot ja huonot teot. Ja keskellä olevat teot. Ja meillä on mahdollisuus 10 päivän aikana, ja ehkä aikaisemminkin toki, mutta 10 päivän aikana erityisesti 10 katumuspäivän aikana muuttaa sitä päätöstä ja sitä todellisuutta, mikä niissä kirjoissa on silloin. Eli Rosh Hashanah on siis tuomion päivä. Vaikka me syödään hyvin Rosh Hashanana ja vaikka me syödään omenaa ja hunajaa, että tulee makea vuosi, tämä on ihan mukavaa. Tämä on se, mitä ihmiset niin kuin pinnallisesti tietävät. Koska totta kai me toivotaan, että meidän uusi vuosi olisi makea, mutta se on ainoastaan makea silloin, kun me oikeastaan muututaan paremmiksi. Sitähän se tarvitaan. Ei se ole automaattista, vaan se pitää olla, se on työstämistä. Oman itsensä työstämistä. Eikö niin? Niin se on Yom Hadin. Ja silloin me voidaan, niin kuin pukeudutaan, ei tarvitse valkoiseenkaan pukeutua, jos ei halua. Mutta sitten Yom Kippurina, se työ periaatteessa on jo tehty. Se olisi pitänyt olla tehty viimeistään silloin, sinä päivänä se tehdään viimeistään. Ja se on Yom Rahamim, se on armonpäivä. Kun me olemme päässeet Yom Kippurille asti, niin me voidaan olla jo iloisia. Ja sen takia Yom Kippur on juutalaisuudessa kaikista iloisin juhla, joka vaikuttaa oudolta, koska me paastoamme, me olemme kalpeita ja me olemme koko päivän synagogassa, mutta me olemme niin kuin enkeleitä. Me olemme irtautuneita tästä fyysisestä maailmasta, siitä omenasta ja hunajasta, joka 10 päivää sitä ennen on ollut lähimuistissa. Se on jotakin muuta, se on jotakin syvempää, jotain. Se on kaikista syvin päivä ja hengellisin päivä juutalaisuudessa. Se on Shabbat Shabbaton, Shabbattien Shabbatti. Tässä näkyy myöskin Shabbatin tärkeys juutalaisuudessa. Shabbat itse asiassa on kaikista pyhä juutalaisuudessa, koska se tapahtuu joka viikko. Ja meillä on semmoinen käsitys, käytäntö juutalaisuudessa, että jos on 2 asioita verrataan, kumpi ottaa tavallaan etusijan, katsotaan aina sitä, kumpaa tehdään enemmän. Niin Shabbat on joka viikko meillä mahdollista. Mutta osoittaaksemme Yom Kippurin tärkeyden, siihen liitetään Shabbatti, koska se on oikeasti Shabbat.
Se on tietynlainen lepo siitä fyysisyydestä. Ja kaikki juutalaiset vähänkin omasta perinteestään ja omasta identiteetistään perillä olevat tietävät Yom Kippurin. Me olemme kuin enkeleet, me pukeudutaan valkoisiin hyvin usein, toki pukuunkin pukeudutaan. Me emme pidä mitään nahkakenkiä päällä. Me emme pidä mitään nahkavöitä päällä. Vaikka se laki spesifioidusti sanoo siis nahkakengät, mutta ei tallusteta nahan, eläimen nahan päällä niin sanotusti. Me olemme samalla tasolla kaikkien Jumalan luomisten kanssa. Ja meillä on hirveän iso vastuu, joka muistuttaa meitä näinä aikoina siitä vastuusta. Jos me emme pidä huolta meidän ympäristöstä, toisistamme ja itsestämme, niin se silloin, vaikka me olemmekin pyramidin päässä ja meitä on luotu viimeisenä, se hyttynen, joka on luotu meitä aikaisemmin, muistuttaa meitä siitä, että hän on luotu meitä aikaisemmin. Yom Kippur on Me ei juoda silloin mitään, me ei syödä mitään, me pastaan noin 25 tuntia. Se on paasto, joka alkaa auringonlaskusta ja loppuu auringonlaskuun. Meillä on ainoastaan yksi samanlainen toinen paasto, joka ei ole mainittu Toorassa, mutta joka on Tisha B'Av, 9. päivä Aavin kuuta, jolloin temppeli tuhottiin. Molemmat temppelit tuhottiin. Ja tämä on surupäivä. Tämä on ihan täysin eri syy, minkä takia me vastaan surun vuoksi. Ja silloin myöskin aloitetaan illasta ja lopetetaan iltaan, jolloin se on 25 tuntia more or less myöskin. Ja Tisha B'Av meillä oli tässä muutamia viikkoja sitten. Sitten, kun me ollaan tehty tätä sisäistä työtä, sisäistä työstämistä ja koetettu päästä ja lähemmäksi Jumalaa, lähemmäksi meidän kanssaihmisiä, meidän pitää pyytää, hyvin tärkeää muistaa, että se ei ole vain Jumala ja meidän suhde, vaan Jumala ja meidän suhde täydentyy sillä, että me kunnioitetaan muita ihmisiä. Me kunnioitetaan sitä yhteisöä, missä me ollaan, niitä kanssaihmisiä. Me käyttäydytään heitä kohden myöskin suopeasti. Me käyttäydytään heitä kohti myöskin totuudenmukaisesti. Tämä on tärkeä aspekti. Eli ei pelkästään ben adam la makom. Makom on Jumalan nimi, koska hän on siellä tietyssä paikassa. Makom on paikka. Ben adam la makom. Mutta myöskin ben adam la chavero. Myöskin ben adam, ihminen ja hänen ystävänsä pitää olla kunnossa. Sen takia anteeksi pyyntö ei ole pelkästään ylöspäin, vaan se on myöskin vaakasuoraan. Horisontaalisesti. Ja tämä on tärkeä aspekti muistaa. Tämä monesti unohtuu juutalaisuudessa, kun on pyhimysten näköisiä ihmisiä tai hyvin ultraortodoksista näköisiä ihmisiä, jotka me luullaan heti, että he ovat jotenkin niin kuin korkealla tasolla, mutta kaikki riippuu siitä, mitä sä teet. Ei se, mitä sä pukeudut, vaan mitä sä teet ja mitä sä toimit. Se on tärkeää. No sen jälkeen kun on prosessona, kirjat on auki, Yom Kippur, kirjat sitten sinetöidään, se sinetöidään viimeiseksi silloin Yom Kippurina, niin tämän jälkeen on vielä mahdollista, jos on jäänyt jotakin jäänyt, niin on vielä mahdollista sitten sukotin jälkeisen, Shmini Atzeretin asti oikeasti, niin sukotin viimeisen päivään, tai sukotin jälkeisen juhlan loppuun asti myöskin on armon aikaa, jolloin voidaan pyytää anteeksi vielä, jos jotain jäänyt, mitä ei ole voinut jostakin syystä tehdä Yom Kippurina ja Rosh Hashanana. Niin kirjat sitten voidaan avata uudestaan, vaikka ne meneekin kiinni Yom Kippurin viimeisen rukouksen aikana, Neilaan, eli sulkemisen, porttien sulkeutumisen aikana, silloin Yom Kippur päivän illalla, ennen kuin Yom Kippur loppuu. Niin se ne voidaan avata, niin niihin asioihin voidaan vielä vaikuttaa, koska Sukot on vedenjuhla. Ja vesi vedetään Ja vesi on myöskin se, joka antaa elämää, se, joka on armollinen. Toki vesi voi myöskin olla hyvin armoton. Me nähdään sen myöskin Noan vedenpaisumuksen tarinassa. Vesi voi olla myöskin hyvin detrimentaalinen. Mutta se kaikki riippuu siitä, mihin tarkoituksesta käytetään.
Nyt sit jonkin purin jälkeen meillä on muutama päivä, kunnes meillä on sukot lehtimajulla. Me ollaan oltu hyvin hengellisessä tilassa. Me ollaan keskitytty sisällä oleviin asioihin. Koettu muuttaa sisällä olevia asioita. Niin se ympyrä pitää sulkeutua jollakin tavalla. Se juhlapyhä, minkä takia sukot on viimeinen pyhä meidän hagimeissa, meidän juhlien syklissä. Pessah on oikeastaan ensimmäinen, ja sitten on Shavuot, ja sitten on Rosh Hashanah, Yom Kippur ja sukot. Niin vaikka se onkin vuoden niin kuin kolmanneksi ensimmäinen juhla, niin se on kuitenkin niin kuin tavallaan meidän juhlapyhien syklissä viimeinen, koska meidän juhlapyhien sykli alkaa Nisan kuusta, eli pääsiäisestä, kun me lähdetään Egyptistä. Silloinhan juutalainen kansa saa, Israelin kansa saa kaikki käskyt, rupeaa niitä noudattamaan, ja vaeltaa 40 vuotta autiomaassa, ja saa siis Egyptistä lähdön jälkeen, 50 päivää sen jälkeen saa sitten Tooran. Niin näin, niin sukot, kaikki kulminoitu sukotiin. Sukot on se energia, mitä me ollaan saatu, se hengellinen voima, se hengellinen muutos meissä itsessämme kulminoitu sukottiin. Sukottina me heti Yom Kippurin jälkeen itse asiassa, me ei edes odottaa 4 päivää, heti Yom Kippurin jälkeen, siinä iltana, kun me ollaan rukoiltu ja puhallettu siihen shofariin kerran vapauttaaksemme meidät uuteen alkuun, niin kuin oli tapana riemuvuotena tehdä, Yom Kippurina ja riemuvuotena tehtiinkin kerran 50 vuodessa, sama niin kuin tavallaan symboliikka on tässä, niin heti sen jälkeen me menemme ulos rakentamaan meidän sukkaata. Ja sukkaan rakentaminen on hyvin fyysinen asia. Se on hyvin näkyvä asia. Se ei ole enää sisällä oleva asia, vaan se on se, mitä me ollaan muututtu ja tehty ja työstetty sisällä, me muutetaan se näkyväksi. Eli mitä onkaan eläminen tässä maailmassa, jos me kaikki ollaan jossain Nepalilla munkkeina täysin erossa sivilisaatiosta, johon meidät on kuitenkin tarkoitettu luotavaksi. Ihmistä ei ole luotu erakoksi. Ihminen on luotu laumaeläimeksi, koska me olemme täällä yhdessä. Tällä hetkellä meillä on käsittääkseni yli 8 miljardia ihmistä tässä maapallossa. Ja meidän pitää elää yhdessä. Meidän pitää tehdä toiselle hyvää. Se on se tavallaan se ultimaattum. Miten me päästään Edenin puutarhan tapaiseen todellisuuteen? Miten me päästään, miten voidaan kelata taaksepäin niitä syntejä pois, mitä me ollaan tehty alussa? Tekemällä hyvää ja muuttamalla sitä aktiivisesti, fyysisesti, ei jättämällä sitä vaan sisällä olevaa niin kuin pyhyyteen. Koska mitä hyvää siinä on, että sä tunnet itsesi pyhäksi? Sun pitää tehdä asioita. Sen takia meillä juutalaisuudessa 613 käskyä tai ohjesääntöä, joita meidän pitää tehdä, jotta meidän elämämme olisi johdateltu, entuudestaan johdateltua, vaan että meidän elämämme, hyvän elämän eläminen olisi helpompaa meille. Että meillä on jonkinlainen ohjenuora, minkä mukaan elää. Se on se pointti. Ja sukot on se, joka tavallaan, se on, me halutaan, että ihmiset näkee, että meillä on sukaa. Me halutaan, ihmiset näkee, miksi takia me ollaan tuollaisessa majassa, lehtimajassa. Me halutaan nähdä se, me halutaan, että ihmiset näkee sen, me halutaan kokea se fyysisesti. Me muutetaan kaikki, mitä meillä talossa on. Me muutetaan 7 päiväksi tai ulkomailla, niin se on 8 päivää. Me muutetaan tähän rakennelmaan, joka on väliaikainen. Dirat arai, hebran kielellä, taramen kielellä. Ja tässä pointtina on se, että se on hyvin konkreettista historian tavallaan uudelleen elämistä, koska tiedetään, että juutalaiset Israelin kanssa asuivat sukoteissa, eli lehtimajoissa, kun he lähtivät Egyptin orjuudesta. Näin he asuivat sellaisissa lehtimajoissa. Ja on keskustelua Talmudissa siitä, oliko nämä sukot, nämä lehtimajat, oliko se itse asiassa symbolista vai oliko se ihan konkreettista. No,
yksi rabbi sanoi, että se oli konkreettista, ja toinen sanoi, että se oli ananeha kavod, eli Jumalan tavallaan läsnäolo, pilvet, niin sanotusti Jumalan presence oli meidän yllämme ja suojeli meitä. Ja suojeli meitä näin ollen aina, kun me liikuimme tai asetumme paikalleen. Oli miten oli, se ajatus on siinä, että kun me olemme joko pilvien alla tai me olemme lehtimajassa, joka ei ole mikään pysyvä rakennelma, joka on hatara, joka on heikko niin sanotusti, niin se symboliikka tulee, se kertoo meille sen, että se on, mihin, kenen me oikeasti luotetaan. Me luotetaan Jumalaan. Jumala, että hän suojelee meitä jopa tässä lehtimajassa. Jumala suojelee meitä lehtimajassa. Ja meillä on paljon symboliikkaa sukottina. Se on hyvin fyysinen juhla. Ehkä kaikista fyysisin juhla, koska meillä on lulav, tämä palmunoksa, ja meillä on myrtti, ja meillä on etrog, eli sitrushedelmä. Ja sitten meillä on vielä pajunoksia, jotka me laitetaan kaikki yhteen. Ja Toora sanoo meille näin, että meidän pitää laittaa nämä eri lajit yhteen, ja sitten olla niiden kanssa 7 päivää. Ja tämä on mielenkiintoinen asia. Se on hyvin fyysistä. Me heilutetaan niitä tavallaan 4 lajia niin sanotusti, jotka on keskeisiä fyysisiä symboleita sukottina sukan lisäksi. Me heilutetaan niitä 4 ilmansuuntaan, tai itse asiassa 6 ilmansuuntaan. Kaikkiin ilmansuuntiin, 4 ilmansuuntaan plus ylös ja alas. Koska se on sadon juhla, korjuun juhla, se on juhlistamista, veden juhlistamista, että tulee hyvä vesikausi, koska näin Israelissahan tapahtuu. Sukotin aikana meillä alkaa vesikausi. Me halutaan, että meidän uuteen satoon tulee vettä. Talvi on alkanut silloin. Ja näin ollen se on hyvin historiallisesti merkityksellinen myöskin se aika. Se on yksi 3 pyhiinvaellusjuhlasta, ja kaikki pyhiinvaellusjuhlat, Pesach, Shavuot ja Sukot, ovat kaikki agrikulttuurisesti tärkeitä. Oli kaikki maataloudellisesti tärkeitä. Kaikki liittyy maahan. Ne kaikki liittyy hyvin vahvasti siihen Israelin maahan. Se ei ole mitään henkistä pelkästään, vaan se on elämää. Se on elämän kaikin puolin. Ja tässä oli vähän ajatuksia siitä, mitä meidän syksyn juhlapyöt pitävät sisällään, mikä on niiden tarkoitus ja niiden viesti meille ihmisinä, juutalaisina ja sitten ihmisinä myöskin. Aika merkityksellisiä asioita, että me voidaan kaikki miettiä omalla ajallamme ja ehkä kokea omalla tavallamme sitten, kun ne saapuvat. Mutta mä toivotan teille nyt kaikille erittäin merkityksellisiä tulevia aikoja. Ja muistakaa olla toisillenne hyviä ja itsellenne hyviä. Ja pitäkää huolta itsestänne ja lähimmäisistänne. Ja toivotan teille kaikille hyvää jatkoa. Ja nähdään varmasti taas uudestaan tulevaisuudessa. Kiitoksia.